Minä istun tällä hetkellä Oak Barrelissa. Kuka tietää, missä on Oak Barrel? Lentokentällä. Minä olen lähdössä Ibizalle. Hieman taustaa teille. Tutustuin erikoismieheen huhtikuussa. Ja huhtikuussa erikoismies ystävineen oli ostanut lennot Ibizalle. Ja siitä Ibizan reissusta puhuttiin koko ajan, aina, non-stop. Ja koska meidän suhteemme oli niin tuore, niin enhän mä nyt mitään lippuja minnekään Ibizalle olisi ostamassa. Mutta kun aika kului eteenpäin, niin vähän väliä tämä ystäväporukka, tai ainakin yksi niistä, oli aina silleen, että no Irene, lähdetkö mukaan Ibizalle? Hehehehe. Ja mä vaan silleen, että no ei me ole tunnettu vielä niin kuin Jarkon kanssa hirveän pitkään, että sinne matkaan on vielä niin kuin puoli vuotta, että kun just vasta tavattiin, niin No mutta kuitenkin aika on kulunut eteenpäin, niin mä ostin liput Ibizalle. Yes. Mä joudun menemään yksin sinne, koska nämä neljä muuta tyyppiä, niin niillä on jo aikaisemmin ostetut lennot, jotka oli aivan loppuun myyty. Mulla on vaihto ensin Ranskassa, Pariisissa ja sitten vielä Madridissa. Ja toivon mukaan en eksy tuonne Pariisin lentokentälle. Jarkko sanoi, että mulla on 20% mahdollisuus päästä perille asti. Mä en kyllä tohon usko ollenkaan, koska mä olen niin kuin seikkailija, travelleri, henkeä ja vereä. Ja mulla on ollut nyt viikon maha kipeä. Mä oon käynyt lääkärissä, laboratoriossa, päivystyksessä ja näin. Epäiltiin haimatulehdusta, epäiltiin sappikiviä. Nyt minä vahvasti epäilen, että se on maha haava, koska mulla ei ole mitään tulehduksia. Mun tulehdusarvot on fine. Mulla ei ole myöskään, siis mulla ei ole mitään. Mutta että maha vähän kyllä on sattunut ja saimme jonkun random lääkityksen nyt. Niin sillä mennään. Miten voi ihminen olla näin poikki? Kaksi vaihtoa. Hirveät mahakivut. Mä menin idioottina juomaan siellä lentokoneessa kahvia ja appelsiinimehua. Sen jälkeen alkoi ihan helvetillinen poltto. Ja siis koko se lento oli yhtä saatanan kärsimystä. Ja nyt mä olen täällä autovuokraamossa. Mä vuokrannut tällaisen Seat Arona-auton. Ja mä en ole nukkunut oikeasti viime yönä. En mä siis mennyt nukkumaan. Mä oon ihan silleen reippaasti vaan valvonut koko yön. Niin mä selvitän nyt, että mikä sen villan osoite on, ja sit mä ajan sinne. Mä oon niinku siis, kun muhun sattuu niin paljon, siis mä voisin vaan itkeä. Tällä hetkellä kipu on siis todella paha. Ja kiva, Jarkon ja Turon ja Anastasian ja vittu noitte lento. Niin se tuleekin tänne vasta 8:00. No siis tuolla Pariisissa on joku lakko, Amsterdamissa on joku lakko, kaikkialla on joku lakko, siis silleen, että hyvä, hei, fight the power, oikeasti lakko alkaa, mä kannatan sitä paljon, mutta silleen, että niitten olisi pitänyt olla täällä jo tunti sitten. No, mä nyt en marise, katsotaan, kun minä olen hoitanut tämän like a fucking boss. Mä en jaksa vittu säätää, toi mui. Siis kun mä en ole syönyt mitään, mä en ole nukkunut vitun pitkään aikaa. Mä en vaan vittu jaksa, mä haluan sinne villaan, mä soitan sinne tyypille. Mä soitan vittu puhelimella sinne, että hei, voinko mä saada ne tiedot? Niin sit se on silleen, että hei joo, lähetä mulle ensin tähän samaan numeroon WhatsApp-viesti, niin mä vastaan siihen. Ja sitten mä en pysty lähettämään WhatsApp-viestiä siihen kyseiseen numeroon, se vaan lähettää sitä vitun WhatsApp-kutsulinkkiä. Ja sit se on silleen, että kyllä mulla on WhatsApp. Silleen, että vittu, anna se osoite, miksi tää pitää tää näin helvetin hankalaksi? Nyt mä vaan täällä istun ja niinku yritän lähettää WhatsApp-viestiä, kun ei voi vittu vaan kertoa. Taas niinku mulla säteilee kai. Kiva, että tää reissu alkaa tälle, että mä voin itkeä ja valita. Mä haluun jäätelöä. Mutta siis, että tää on vähän tämmöstä, niinku tää Espanjan tää niinku asiakaspalvelualttius on vähän just tällaista niinku maniaana. Siis, että noniin, lähetä. Vittu, mä en jaksa venaa enää. Mä oon ollut siis, niin, 12 tuntia liikkeellä.
Vähän vajaa, 11. Ei jumalauta. Tää on upea paikka. Mä vihdoinkin löysin tänne, siis Herran Jumala, kesti kyllä kauan. Mä en oo ikinä ollut näin hienossa paikassa. Siis ne kuvat täältä ei niinku yhtään. Siis okei, ne kuvat oli hienot, mitä mä näin. Mut Herran Jumala. Tää on livenä niin paljon hienompi. Olen ollut täällä 2 päivää. Tää on päivä. Tää on kyllä aivan upea tää meidän sängyn pääty. Eikö se ole upea fiksuut? Joo, mä voin nyt kertoa vähän, että miten nämä pari päivää on mennyt. Ekana päivänä se oli pelkkää säätöä. Ei jaksanut kuvaa mitään, ei jaksanut tehdä mitään, ei jaksanut puhua mitään. Eilen oli jälleen pikkunen säätöpäivä, käytin kaupassa asioilla yömmäs. Illalla sitten tyypit jäi tänne ottaa kuppia. Mulla oli niin paljon univelkaa sen lennon takia ja sitten sitä seuraavan yön takia. En mä silloinkaan saanut kunnon nukuttua. Kun oli niin, mulla oli siis eka yö. Mulla oli elämäni kovimmat mahakivut. Siis mä itkin koko yön kivuista. Kävi mielessä, että olisiko pitänyt mennä päivystykseen, mutta en mä sitten viittinyt. Niin nyt on lauantai. Nyt mä oon nukkunut melko hyvin. Niin tästä se loma niin kuin nyt virallisesti alkaa ainakin minun kohdalla. Et eilen ei ollut vielä mitään. Se oli säätöä se. Saludos de calor de Ibiza. Tänään on maanantai ja minä ajattelin tehdä smoothien koko porukalle. Kling kling. Siis tää meidän takapialla kasvaa hedelmiä. Ihka oikea sitrunskipuu. Appelsiini. Siellä. Minähän olen tunnettu paskanmakuisista smoothieista. Niin joten tänään loman kunniaksi niin mä näytän teille, kuinka tehdään hyvänmakuinen smoothie. Sä tarvitset tuoreita, ihania hedelmiä. Ei tässä smoothie-videossa ole mitään järkeä. Ei ole mitään järkeä. Irmelindan Ibiza smoothie. Joo. Seuraavaksi otetaan ananias. Onko tää pikkasen raaka ananas? Jos ja kun ostatte ananaksen kaupasta, niin nyt pikää sieltä keskeltä ylhäältä lehtiä. Mikäli ne lähtee helposti irti, niin se tarkoittaa sitä, että se on kypsä. Jos niitä pitää ihan voimalla vetää, niin sit se on raaka. Jätä kauppaan. Älä osta. Tai kypsytä kotona. Tää on ihan... Entä mitä jos ostaa purkeseen? Onko se... Se on hyvä. Se on aina kypsä. Se on aina kypsä ja se on ihan ok, mutta se ei ole ikinä yhtä... Paras on luomuananas. Fresh luomu, kypsä luomuananas. En jaksa tehdä tätä. Onko se niin kuin siitä kiinni? Kun on näin huono ananas, niin vähän lähti noi fiilikset. Eikä se ole huonoa.
millä tavalla se on huono. No kun on ihan raaka. Ne ei oo. Se riittää. Ja lopuksi una mango. Tää on niin, oh. Herra Jumala. Sitten mun tämmönen se soppailee. Jos vaan joku vaatis sopis mulle. Joo, kaupunki on täynnä hyviä liikkeitä. Tää on nyt toi tuolta alakerrasta otettu. Tarviiko sitä hakea jotakin muuta? Ei siellä oikein oo mitään muuta kuin raakoja sitruunoita. Ne on siellä appelsiineja. Näetkös mikä tuo tuossa on? Se on appelsiini. Se on appelsiini. Tässä meillä on Irmeli. Mä en jaksa laittaa tuota ananasta tuonne. No, puutarhan appelsiini. Omasta tarhasta. Oikeesti mä haluun muu. Ei, tää on ihan tommonen, en mä halua. Se on hyvä, oikeesti. En mä haluun lenkkiä tätä, kun tää on tämmönen squishable. On se kyllä aika hyvä. Primavera. Mutta sulla pitää tehdä vissiin toinen kuppi sitten. Mä en jaksa. Pitää se tehdä. Ei pidä. Jokaisella meilistä on täällä tehtävä. Mulla on yksi tehtävä, tehdä smoothie. Sinä olet autonkuljettaja. En muuten ole. Mä oon ajanut täällä 2 ekaa päivää. Mä en aja metriäkään. Vedän suojakännit heti aamusta. Suojakännit ketään vastaan? Itseäni. Aqua aros bebida de coco en polvo San Marina y aroma natural de coco. Näin. Tämmöstä. Tästä tulee todella niinku... Kräkinen. Tää ei oo Irmelinda style. Täältä puuttuu kaikki ällöttävä nytte. Missä on mustakaali, lehtikaali, pinaatti, kukkaruukku? Makajauhe. Makajauheet, kaikki. Kaikki se, joka tekee tuosta oksettavan makusta nyt puuttuu. Tästä tulee oikeasti hymemmä kyllä. Miehinä pitää syöttää makajauhe. Niin pitää. Miehet tarvitsee sitä. Niin tarvitsee. Soturit. Ja miehet syökää Cordyceps-nimistä sientä. Eli täällä näin sitten vaan. Ja näin olen vääntänyt itselleni lasillisen smoothien. Puolet kuuluu mulle. Me mennään klubille, paitsi että mä en tiedä minne klubille. Täällähän maksaa klubin sisään pääsyt silleen 50-500 euroa, riippuen siitä, haluaako istumapaikan vai vaan seisoskella. Ja täällä on niin kuin kauden päättäjäisbileet tällä viikolla ja ensi viikolla. Sen jälkeen klubit menee kiinni. En tiedä, jääkö tänne jotain baareja sitten auki. Pakkohan jotain jäädä auki, mutta noin klubit varmaan menee kiinni. Kengät. Vans. Koska mulla on tämmönen mekko ja tähän ei mätsänyt mikään mun nykyinen kenkä, niin mun on pakko ostaa uusi kenkä. Sitten mun on pakko ostaa uudet. Niin missä ne? Uudet sukat. Siellä.
tuo sijasta, siis oikeesti pitäis vaan olla espanjalainen, kun ne syö myöhään. Mä syön aina myöhään, mä ainakin ne syö aamupalaa tai mitään tällaista näin. Ja sitten päivisin pitäis vaan vähän ottaa päikkäriä. Ostin tänkin muuten Zorosta. Wow. Kippis. Tää on tällainen. Niin on tää se juusto. Se valkoinen. Joo. Valkoinen on juusto ja tää toinen on se. Okei. Vittu, tää on made in heaven. Suolasta. Merivettä. Paljon saa kanssa ihan vittu hyvää. Ja seksihuume. Seksihuume. Niin. Se nostaa miesten testoa. Vähän tästä. Tää on rakkauden ruokaa. Siis tää koko rahan. Me ollaan vähän alettu miettiä, että pitäisikö jäädä vielä muutamaksi päiväksi. Voi olla, että Irmelinta ei nouse koneeseen huomenna. Nyt on kukas sellainen homma, että mä ostin meille just lentoliput sunnuntaille. Eli me jäädään tänne vielä, niin kuin, tänään on siis keskiviikko, me piti lähteä torstaina pois. Mutta nyt on niin kuin torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Mä en ole saanut täällä vielä kertaakaan tapauksia. Ja nyt vasta ekaa kertaa tätä pajellaa. Meidän piti niinku alun perin silleen homma hieno villa, että siellä voi grillailla ja tehdä ruokaa silleen joka ilta. Niin me ollaan syöty siellä vain kaksi kertaa. Ja meillä on niinku hengätty siellä villalla juuri ollenkaan. Eli niinku ihan oikeesti turhaan maksettiin silleen 3 000 tosta, kun ei me olla oltu siellä kunnolla. Että ei oo ihan ollut rahan arvoinen reissu. Okei, nyt tulee first reactions. Wow. Näistä vaan päätettiin jatkaa lomaa. Sitten vielä WC-tilat. Siellä on osittainen merinäkö. Aha, siinähän se on. Kyllähän tuota merta kahtelee. Kahteluoko? Kahtelee sitä ihan kahteluo. Ei näy. Mitä nuo pienet on? Siis. Onko se kahve? Kahve. Kofi. Café con leche on kahvi maidolla. Café con leche. Leche maito. Café con leche. Niin. Huomatteko, kuinka international mä oon? Täällä aamupalalla ei ole hedelmiä. En mitään vihreitä. Punaista valkoista. Siis mä odotin, että täällä olisi ollut hirveä buffetti, missä on kaikki ananaksia ja vesimeloneja ja kaikkea tällaista. Näin. Ei mitään. Pieni peruna. Maistetaan tätä. Perunaa. Tää on aivan raaka. Mennään kysyt. Donde esta? Donde fruitas? Donde naranja? Donde watermelon? Nyt on tilanne sellainen, että mä saatan olla raskaana, niin suunnitelma on nyt seuraavanlainen. Minä synnytän 2 pojat ja mä muutan tänne. Äiti maksaa meille asunnon tai ostaa
Me ensin tullaan tänne muutamaksi kuukaudeksi speksaamaan parhaat tilat. Äiti ostaa meille asunnon täällä. Äiti muuttaa tänne. Mun pikkusisko muuttaa tänne. Pikkusisko poikaystävä muuttaa tänne. Niin ehkä mä teen sen raskaustestin nyt sitten täällä. Jos on positiivinen, niin sitten mä muutan. Mutta haluanko mä synnyttää täällä vai siellä? Kyllä täällä kannattaa, koska lapsien vieminen lentokoneeseen on aika vittumaista. Mullahan on kaksi kohtua, niin mä saan todennäköisesti kaksoset. Niin sitten mä aloin opiskelemaan täällä joogaamista. Tulee joogaopettaja, tubettaja ja smoothie-ravintolan omistaja. Kerro, mitä täällä pitää tehdä. Ja täällä pitää sitten... Voi tehdä. Talvella. Talvella Ibizalla voi syödä halvemmin kuin täällä mitä normaali. Täällä on 20 lämmintä. Niin. Täällä voi liikkua luonnossa. Täällä kukkii mantelipuut ihan täysiä keväällä. Ja sitten niitä mantelipuita tai niiden kukkasia niin pitää katsella kuun valossa. Niin sitten ne hohtaa ihan täysillä. Sitten täällä voi harrastaa kaikkea niin kuin kestävän kehityksen sporttia. Seksiä. Niin kuin jos vetää paljalla, niin sitten se on kestävä kehitys. Niin. Se on kiertotaloutta. Onko? On. Onko? On, on. Onko? Mistä tää homma jatkuu? Sitten voi uida ja käydä melomassa ja suppailemassa ja kajaakilla ja voi sienestää ja voi kalastaa ja voi tehdä sellaisia... Ja klubit on auki. Mut silloin ei ole mitään brittejä täällä sekoilemassa. Jos voittaisit vaikka 9 miljoonaa lotossa, niin kertoisitko siitä sille yleiselle kansalle? Vetäisin kahdessa vuosissa siliin. Kaikki hellurei, Suomesta olen vihdoinkin elävien kirjoissa ja vielä kaiken lisäksi ihan omassa kodissani enkä erikoismiehen kotona. Siis on kyllä ihanaa olla täällä pitkästä aikaa. Siis tuntuu ihan kuin mä olisin uudestaan lomalla, kun mä tulin tänne näin. Kuitenkin, mulla on pikkuinen story time vielä tästä meidän paluumatkasta, koska se ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Mä olin ostanut meille halvimmat mahdolliset lennot, mitä mä löysin. Ne maksoi jotain 90 puntaa per nenä. Ja... Siinä oli semmoinen homma, että se lähtee Ibizalta, ja sitten on välilasku Lontoossa, ja sitten siitä Suomeen. Ja mä olin vaan silleen, että halleluja, tähän on hyvä. Ja että meillä on 4 tuntia luppuaikaa siellä Lontoossa, niin voidaan niin kuin ihan sillota vaan ja mennä vaikka nukkumaan johonkin penkille tai jotain whatever. Niin 0.55 lähtee lento Ibizalta sinne Lontooseen. Ja Lontoossa me tullaan Gatwickin lentokentälle. Ja siellä Gatwickin lentokentällä niin ihan rauhallisesti vaan sillaillaan menemään ja katsellaan, että minkäköhän takia tuo meidän lento ei näy tuossa infotaulussa. Sitten mä katselen boarding passia. Siellä lukee terminal 1. Mä menen kysyä joltain, että millä terminaali me ollaan tällä hetkellä, herra. Ja sitten se vastasi, että nyt me ollaan jossain. Sitten mä sanoin, että missä on terminal 1. No oli sillä, että ottakaa junaa tästä näin tonne päin. No me hypätään junaan. Matkustetaan terminal 1. Siellä jonotetaan helvetin kauan, että päästään tonne turvatarkastukseen. Ja kun vihdoinkin päästään turvatarkastukseen, niin siellä tämä laite, mihin skannataan tälleen boarding pass, niin sanoo, että error. Ja mä mietin, että mitä ihmettä, miksei tää toimi. Ja sit siihen tulee joku lentokenttämuija. Ja on silleen, että may I help you? Sitten mä vaan silleen, että joo, että what's the probs? Niin sit se katsoo mun boarding passia ja on vaan silleen, että oh darling, you're at the wrong airport. You should be in Stansted, not Gatwick. Ahaa, että nyt ollaan sitten väärällä lentokentällä. Ja sit mä vaan silleen, että okei, että miten mä pääsen sinne? Ja sit se on vaan silleen, että oh darling, ei ole mahdollista, että täältä tonne Stanstediin niin kestää 2 tuntia julkisilla. Ja nyt kun kello on näin paljon, niin te ette missään tapauksessa tuu ehtimään sinne. Ja mä ollaan vaan silleen, että voi helveti persä. Siitä sitten tunnelma latistui suhteellisen paljon minun ja Jarkon välillä. Saatoin vähän itkeä ja huutaa, ja hän saattoi vähän huutaa ja vetää mykkäkoulua ja semmoista. Kun alettiin miettimään, että otetaanko me nyt lento takaisin Suomeen vai jäädäänkö me tänne Lontooseen yöksi, kun kello oli kuitenkin silleen aamuyötä, ei niinku ajatus ei kulje, väsyttää, ärsyttää, turhauttaa, niin
Siinä sitten draamailtiin hetki ja mä nyt sitten lopulta ostin meille lennot, jotka lähti 20:10 aamulla. Sitten mä katsoin, että joo, että tämä lento sitten, niin tämä lähtee Heathrowsta. Että meidän täytyy täältä Gatwickista anyway hypätä bussiin ja lähteä reissaamaan sinne Heathrown kentälle. Ensin oli hirveä questi löytää se bussiterminaali, mistä se lähtee. Sitten se, että mistä me saadaan ne liput. No molemmat löydettiin. Löydettiin laituri ja löydettiin liput. Näin. Mut sitten iskee stressi. Että kun siellä bussien infotauluissa näkyy koko ajan se meidän bussi. Että joo joo, 6:25 lähtee se. Mutta aika kuluu ja bussia ei näy missään. Se ei niinku tullu. Ja sit yhtäkkiä se tulee sen numeroinen bussi, millä meidän pitäisi mennä, niin ollaan sille iloisesti näyttämässä lippua, että hei, onko tämä oikea linja? Niin sitten noin vaan sille, että joo, linja on oikea, mutta tämä bussi on semmoinen, joka lähtee 6:51, ja te olette ostaneet lipun bussiin, joka lähtee 6:25, että te ette voi nousta tähän bussiin. Ja mä oon vaan sille, että niin kuin, että mitä, miksi? Että nyt niin kuin, että meidän pitää päästä tuonne lentokentälle, että meillä tulee kohta kiire. Niin se oli vaan silleen, että tämä bussi on täyteen myyty. Että tämä tulee täyttymään, että teillä ei ole tilaa täällä. Ja mä oon vaan silleen, että ei vittu, että missä se meidän bussi sitten on? No sitten se tyyppi soittaa sinne jonnekin bussikeskukseen, en mä tiedä. Ja sieltä sanottiin vaan, että en tiedä, ei me tiedetä, että ehkä se tulee, ehkä se ei tule. Ja mulla alkaa stressitasot nousemaan jo siihen kohtaan, että mä oon semmoisessa katatonisessa tärinätilassa ja en niin kuin enää pysty tekemään yhtään mitään. Ja mulla vaan myös vilisee päässä kaiken näköiset ajatukset, että okei, joudunko mä ostamaan nyt 4. lentoliput vai joudutaanko me ostamaan nyt hotellit, että, niin kuin, että mitä tässä tapahtuu, mitä me tehdään. Mutta kuitenkin lopulta se satana bussi tuli ja molemmat vissiin nukahdettiinkin sinne bussiin, mutta onneksi jollain mäihällä me molemmat herättiin juuri oikealla pysäkillä, päästiin bussista ulos, päästiin lentokentälle, ehittiin just ja just ostaa meille, tai mä ostin itselleni juotavan ja Jarkko osti itsellensä sushit, mutta aikamoisella kiireellä piti lähteä suoraan sinne meidän gateille, ja päästiin sitten lentokoneeseenkin vielä lopulta. Ja kaiken kukkuraksi, se oli minun lempilentokoneeni, Airbus 350. Ne on niin tilavia, vaikka ostaa sen ekonomilipun, sinne oikeasti mahtuu ihan sairaan hyvin. Sitten siellä jaetaan kuulokkeet, että voi katsella leffoja, joita siinä on niin kuin siinä näytöllä. En katsonut kyllä yhtäkään leffaa tai yhtään mitään, koska oli niin naatti. Ja kaiken kukkuraksi vielä, niin meillä oli siis 3 penkin penkkirivi, niin se 3. paikka oli vielä tyhjä. Ja mä pääsin ihanasti nukkumaan niin kuin silleen muutamaksi tunniksi, sillä että pää oli Jarkon sylissä näin. Normaalisti mä ainakin maailmassa pystyis nukkuun lentokoneessa. Siis sille, että jos, okei, no jos mulla on se reunapaikka siinä ikkunan vieressä ja mulla on tässä tyyny, niin sitten ehkä. Mut keskipaikalla tai siinä reunapaikalla, not gonna happen, vaikka mulla olisi niskatyntö kaikki. Mä en pysty, mä oon semmonen herneprinsessa, että ei pysty. Mut siinä onneksi. Onneksi mä sain hetken nukuttua. Sitten vielä piheyspäissään ei viitetty ottaa taksia kentältä. Taksi olisi ollut vain 35 euroa. Siis se, ja se vielä jaettuna 2, se olisi ollut niin verttiin. Mutta joo, eikö otetaan junaa, venataan junaa, kolkutaan junalla vielä keskustaan ja siitä vielä ratikka ja näin. Niin kaiken kaikkiaan tämä meidän reissu Ibizalta Suomeen, niin oli se jotain 16 tuntia. Että tämän jälkeen olin sängyssä 2 päivää, mä en noussut mihinkään. Ensimmäisenä päivänä mä en edes syönyt mitään, tokana päivänä nousin vähän syömään ja kuselleen tälleen, mutta eka päivä meni vaan silleen, vähän ehkä saatoin ottaa vettä. Mutta mitä me tästä niin kuin opimmekaan? Kuinka monta lentoa Irene tarvitsee, jotta pääsee Ibizalta Suomeen? Vastaus on 3. En ole raskaana, olen tehnyt raskaustestin, kiitos vaan. Tai mistä sen tietää? Pitäisi varmaan tehdä toinenkin testi. Mä nimittäin vähän kusin sen testin päälle väärin. Semmosta. Nyt on uudelleen syntynyt ja levännyt olo ja ihana palata takaisin tänne tuubiin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Peukuta ylös, kommentoi, tilaa kanava, paina muistutukset, kaikki. Ja pidä itsestäsi huolta ja oikein mukava loppupäivä tai yö. Thank you.
Thank you.